Terve, se on Jussi-Kalle ja Santtu täällä taas. Ja mä käskin teitä taas laittaa meille hassuhauskoja snappeja tässä osoitteessa. Ja nyt me avataan niitä Santun kanssa kaksistaan. Mitä sä veikkaat, tuleeko siellä teeppisiä hauskoja meemejä vai täyttä vitun paskaa? Varmaan täyttä vitun paskaa ja vähän jotain meemiä puolikastakin. Onko Santtu mitannut sen peniksen sillä desimitalla? Meillä on video siitä. Mahtuu se kevyt. Näyttäis olevan 1 desilitra. Sun muna on 1 desi. Mä laitan linkin tohon deskiin. Siinä on Sauli Niinistö, vittu. Miksi te lähetätte meille TikTok-paskaa? Älkää lähettekö tällaista. Vittu. Ja oikeesti tää on. Älkää laittako TikTokia, TikTok on perseestä. Se on kiinalaisten vakoilusovellus. Poistakaa TikTok ja Epic Games Launcher. Jos te haluat poistaa, niin työtäkää ne perseeseen. En mikä tiedä, miten ne mahtuu. En minä tiedä. Näet sä, mitä siinä on? Tiedät sä, mikä tää on? Se on Shrek, jolla on ampiaisen naama. Niin muuten onkin. Tää on poistanut chatit ja sit se on lähettänyt mun oman meemin mulle. Se on poistanut joku 4 meemiä ja sit se on lähettänyt ton kuvan, mikä mulla on. Joo, okei. Okay. Rip Rapu. Se kuoli. Rest in peace. Toi on muuten ihan varmaan copyright musiikkia. Suoritin veropetoksen. Hyvä Yoshi. Seuraavaksi sitten pankkiryöstä. Mä annan tälle meemille 5/5, koska se on Yoshi. Ja Yoshi on paras, ja se suoritti veropetoksen ja se ei haittaa. Mitä mieltä sä oot tästä kuvasta, Santtu? Enpä tiedä. Mikä vittu se oli? En tiedä. Tässä tapahtuu jotain, jota ei voi järjellä selittää. Siitä on lävitse mennyt jonkinlainen mekaaninen vittu saatana. Ja vauhdilla. Jonkinlainen mekaaninen vittu saatana ja vauhdilla. Mitä sinun autollesi on käynyt, hyvä mies? Mekaaninen vittu saatana sillä on käynyt, mutta mikä mekaaninen vittu saatana sillä on käynyt, niin sitä me emme voi tietää. Kukaan ei tiedä vastausta. Kukaan ei tiedä vastausta. Onks vaniljakastike löysää? Ei, se on löysää. Onko sulla 10 varvasta? Ei, kun ei ostu Tšernobylille. Santtu, normaalilla ihmisellä on 10 varvasta. Ups. Jos on, niin voin järkkää, et on vähemmän. No ei kiitos. Vittu äitis on märkä. Kiitti tästä. Tää on ihan hyvä meemi. Tää on tosi hauska läppä. Hassu snap. Niin. Aatu Karjalainen tai 220A. Ja sit siinä on... Tää on ihan vitu hauska. Tää on ihan vitu niinku... Näettekö sä kuinka kovaa me naudetaan tälle vitsille? Funny joke. Mekaninen vittu saatana oli vielä parempi. Anime sexual kautta manga sexual pride flag. No sitä me ei ainakaan näytetä tässä suomenkieli.fi. Ja jäbät, mä en voi näyttää mitään vitun pippeleitä videolla, jäbät hei. Sinne meni koira vittu. Mikä se... Sieltä se kuuluu taas. Kuulukohan se kameralle? En mä usko. Tää on ihan vitu hauska. Saatko sä edes selvää, mitä tossa on, koska mä en saa? En mäkään. Se on hyvä kysyä näkövammaiselta veljeltä, näkeekö se jotain paremmin kuin sä. Okei, tää on hyvä meemi. Kissaolut. Kato, kissaolut. Siitä niin kyllä naukkailis. Grand Theft Auto Tampere. Tää on ihan hyvä, koska Tampere on paras GTA. Siis kelakkaa, jos ne tekis GTA-pelin. Mikä olisi Tampereella. Päivän virimoposalta täynnä. Nyt lähdetään ryyppään. We are the master race. We are God's chosen people. What is the difference between Nazis and Jews? Natsi. Kumpi on parempi, natsit vai juutalaiset? Natsit, koska ne tappaa juutalaiset. Ei kun mitä. Sitten lähtee mainokset laukkaamaan. Seinäjoki. Onko siellä joessa seinä? Mulle koskaan selvinnyt. Onko siellä Seinäjoella Seinäjoessa? Onko siellä seinä ja joki? Koska Valkeakoskellakin oli joskus Valkeakoski, mutta ei oo enää. Arsi rikko se. Haista paska, Arsi. Kato, MP tää piirustus Lightning McQueenistä. Ei oo parempaa mielipidettä. Vittu, täällä on vittu Eet Speaks Landrekeillä. Moi Eet Speaks. Meitsi kävi vähän moikkaa Eet Speaksin striimiä, hei. Siinä on vitun läski YouTubetteja. Haluatko sä just Edspeaksia läski? Mut se haastaa mut oikeuteen. Sä oot turpaa, se Eetu niputtaa sut. Mä en ymmärrä mikä vittu tässä valokuvassa on. Ymmärrättekö, tää vitun kuva on jostain videosta, minkä mä kuvasin joskus 2014 tyyliin. Mä oon tässä tyyliin 13 vuotta vanha, 14 vuotta vanha, jotain semmoista 2014-2015. Se on aivan vieläkin, paskotuva. Se on Googlen eka kuva, kun hakee Jusu. Ainakin oli silloin, niinku joku kuukausi sitten.
Ja tiedätkö, mä en pääse siitä eroon. Mä en ymmärrä, miksi just tämä kuva minusta on siellä Googlen ensimmäisenä, eikä joku niin kuin kuva, mikä on otettu viimeisen 2 vuoden sisällä. Ja kaikista paras on, kun mä olin Ylen pubkiturnauksessa, niin ne näytti tämän kuvan televisiossa. Tää on ainoa kuva, mikä musta on näytetty televisiossa. Juuri tämä kuva. Pitää haastaa televisio-oikeuteen. Santtu ei käynyt paskalla, vaikka se sanoi, että se käy. Sieltä kuului taas se ääni. Se oli mun mielipide siihen. Oot sä, Santtu, käynyt paskalla? Oon. Jätä tälle videolle tykkäys ja tilaa kanava tai pornosammakko raiskaa sut unessa. Joku flexaa haballa siinä. Mä lyön vaikka veto, että Santtu niputtaa sut helposti. Kokeillaan. Jep. Löysimme uuden sammakkolajin. Damn. Siinä on aikamoinen akkuräsy, generic Miro, muistoista. Tää on hyvä video, mä arvostan. Tässä sulle hauska snappi, siinä joku mies nauraa. Sähän et voi kokea sitä, että sä kuolet, jos ammut itses, mut sä voit kokea sen, että oot elossa vielä, vaikka ampuisit itses, joten sä et voi kuolla periaatteessa, koska sä voit ainoastaan kokea sen, että jäät eloon. Asia on sitten harvinaisen selvä. Se on totta tavallaan, koska jos sä oot kuollut, niin et sä voit kokea, millaista on olla kuollut. Mistä me tiedetään, että ei me synnytä uudestaan? Mut et sä oot silloin kuollut, jos sä synnyt uudestaan. Niin, mut entä jos sä synnyt toiseen elämään? Mut et sä oot silloin kuollut. Ootpas. Ethän oo. Tässä elämässä oot. Mut et sä silloin koe sitä kuolemaa, jos sä oot syntynyt toiseen elämään. Siinä on mun kommentti. Ja pornosammakko huutaa siellä taas. Onks toi joku vitun tikka, koska se voisi olla semmonenkin. Eigenost! Huora! Se on sulle, Santtu. En oo, vielä. Vielä? Vie! Milloin Santtu OnlyFans? Sit ku oo. Altermanne, juusto joka varastaa kielen mennessään. Tajuuks sä tätä läppää? Tajusin. Mikä se vitsi on? Siinä oli se vitsi. Eli et tajunnu. Tajusin. Tyhmä. Arabinaakkoset. Onks ne karkit erilaisia? Onks ne eri muotoisia? Tässä on ryhmä hahmot, jonka päällä lukee slut. Asia selvä. Tämä Lainen on laittanut meille tarroja Instagram-sivulta. Se on ottanut screenshotin Instagram-kuvasta ja se on lähettänyt meille siitä tarroja Snapchatissa. Mitä mieltä sä oot tästä, Santtu? Haista vittu. Tämmöseen videoon ei saa kyllä yhtään millään mainoksia. Tänään käytiin kahtomaan Eskarin pihan ja etin sieltä lapsen. Illalla varmaan Pornhubiin videota. Ed speaks, hei. Nyt ammun itteni luikauksella. Mä lähden tämän videon jälkeen luikauksella paska. Jatkamaan sitä, mihin mä jäin, eli paskan puristelu. Eikö mitä? Puristeleks sä paskaa? En. Ehkä. Puristelethan. Mä en puristele, kun mä en vitsi sanoa, mitä mä puristelen, muuten lähtee mainoksi. Paljon Mondeo kulkee? 220 jepsiä. Jos mensan hinta kallistuu tätä tahtia, niin tulee pian halvemmaksi ostaa kokaiinia ja juosta joka paikkaan. Tossakin on kyllä ihan totuus. Mutta sitten sun täytyy ostaa joskus uudet juoksukengät, koska nekin menee rikki. Mut juoksukengät on vitun kalliit. Mut jos sä jaksat juosta tarpeeksi nopeasti, niin sitä voit juosta itelles kengät. Niin, sillä tavalla ajateltuna, kyllä. Oot homo, niin ootkin, Santtu. Toi juo Monsteria, hyi helvetti. Oot homo ite, kun et juo ES. Menee muuten välittömästi blokkaukseen. Mä en tiedä, oliks tää oikea käyttäjä, saatan katoa väärin, mut sinne sä katot. Mä en oo homo, kun mä... No joo, en mä vitti sanoa mitään loppuun. Ai, Santtu on fuckboy vai? Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän tänään. Hei hei!